Hei ja tervehdys. Lämpimästi tervetuloa sunnuntain luennolle. Ja tämän järjestää meditaatiokoulu Brahmakumaris. Tänään haastatellaan Ella Saarista, joka on ollut meditaatiomatkalla jo 13 vuotta. Ja hyvin mielenkiintoinen aihe. Kasvata tahdon voimaasi. Kun kuulin tämän otsikon, niin itsekin innostun oikein, no niin, juu, sitä tarvitaan, tahdonvoimaa. Ja toivottavasti kuullaan tänään sellaisia tipsejä, jotka tuo pysyviä muutoksia, ettei ne ole vain hetkellisiä pyrähdyksiä meidän tahdonvoimaa. Ja mitä on mahdollista saavuttaa silloin, kun meillä on tämä tahdonvoima. Ja minun nimeni on Gitte Huldén ja olisi ihana kuulla Ella nyt, kuinka me voidaan lisätä tätä meidän tahdonvoimaa. Kiitos, Gitte. Ja tämä on todella houkutteleva aihe. Tämä on kiehtonut itseä jo pitkään, mutta itse asiassa tämä on ensimmäinen kerta, kun tästä puhun. Ja oikeastaan mä voisin aloittaa vaikkapa siitä, että eräs sellainen hyvin tunnettu psykologian tutkimus sieltä jostain 70-luvulta, niin tutkittiin tahdonvoimaa. Ja se tutkimus oli hyvin yksinkertainen. Se tehtiin lapsille. Ja lapsi laitettiin istuun vaahtokarkin eteen. Ja häneltä kysyttiin, että saat syödä nyt sen yhden vaahtokarkin, taikka jos maltat odottaa 15 minuuttia, niin sitten saat syödä 2 vaahtokarkkia. Ja tämä oli siinä mielenkiintoinen tutkimus, että tämän jälkeen myös seurattiin sitä, että miten nämä eri tahdonvoimaa omaavat lapset pärjää elämässään. Ja selvisi, että ne, ketkä maltto istua sen vaahtokarkin edessä, eli tämä oli se juju, se vaahtokarkki oli koko ajan niiden naaman edessä, niin ne, ketkä pystyi odottamaan sen 15 minuuttia, niin selvisi, että heillä oli parempi terveydentila, he pärjäsivät ylipäänsä elämässään paremmin, koulutuksessa ja ylipäänsä monilla eri tahoilla. Niin tämä on ehkä semmoinen yksi, minkä haluaisin tässä alussa tuoda esiin, että ennen kuin pohditaan sitä, että miten sitä voidaan niin kuin kasvattaa ja lisätä, että kuinka se tahdonvoima ihan oikeasti vaikuttaa siihen meidän koko elämään, kuinka me pärjätään meidän elämässä. Ja se oli aika mielenkiintoinen. Hyvin mielenkiintoinen. Mun täytyy sanoa, että mä en ole tämmöiseen tutkimukseen tutustunut, mutta varmaan kuullaan sitten myöhemmin, että kuinka oikeasti se tahdonvoimaa kasvatetaan, että käydäänkö me ostamassa pussillinen vaahtokarkkia ja odotetaan sitten aina 15 minuuttia tai 20 minuuttia ja siitä nähdään, kuinka me edistytään, mutta varmaan saadaan tästäkin vinkkejä. Kyllä. Tahdonvoima. Nyt se tuli ainakin hyvin selkeästi esille, että jos omaan tahdonvoimaan, niin elämästäni tulee kaikin tavoin parempi jo lapsesta lähtien. Mutta kysymys tosiaan siitä, että miten sitä nyt voidaan kasvattaa, jos se kertaan aiheuttaa niin paljon kaikkea positiivista meidän elämään, niin oikeastaan yksi asia, minkä haluaisin vielä tuoda esiin sitä ennen, on se, että oikeastaan hyvin helppoa on tahdonvoima tällaisella niin kuin fyysisellä tasolla, eli juuri nyt esimerkiksi se vaahtokarkki. Ja sekin on jo sitä treenaamista, että yksinkertaisesti ei anna itsensä syödä sitä vaahtokarkkia. Mutta me kaikki tiedetään, että me tarvitaan tahdonvoimaa silloin, kun me aloitetaan joku uusi harrastus esimerkiksi. Koska kun me aloitetaan joku uusi juttu, joku sellainen, mihinkä meillä ei ole vielä tapaa, tottumusta, niin silloin sisäinen vastustus on aina siellä olemassa. Ja nyt tällainen henkilö, kenellä on tahdonvoimaa, se kykenee meneen sen vastustuksen läpi. Mutta sitten jos on heikompi tahdonvoima, niin sitten sitä ei niin kuin jatka määrätietoisesti ja pitkäjänteisesti niitä juttuja,
vaan tekee ehkä vähän aikaa ja sitten se into lopahtaa ja sitten taas siirrytään johonkin seuraavaan. Eli mä oikeastaan yhdistäisin siihen tahdon voimaan päättäväisyyden ja rohkeuden ja sellaisen halun kehittyä ja kasvaa ja oppia ja mennä eteenpäin. Ja näähän on pitkälti meidän niin kuin asenteita. Joo, ja tulee kyllä mieleen myös se, että mikä se palkki on, että joku ei ehkä tykkää vaahtokarkeista, niin se ei ole niin iso motiivi, että mä saan 2 vaahtokarkkia, että kaipa ne ihmiset on vähän erilaisiakin siinä, mikä se on, ja on erilaisia harrastuksia. Joku on suurempi motiivi ja joku on sitten pienempi motiivi, että tämmöinenkin vaikuttaa. Joo, totta kai se vaikuttaa, ja senpä takia haluaisinkin viedä tämän keskustelun nyt niin kuin henkiselle tasolle, koska niin kuin tuossa aikaisemminkin mainitsin, niin totta kai nämä uuden harrastuksen aloittaminen tai tupakan polton lopettaminen tai joku muu paha tapa, siinähän totta kai tarvitaan sitä tahdon voimaa. Mutta ennen kaikkea niin tahdon voimaa me tarvitaan siinä, että kun tiedät, niin meditaatiohan on yksi näistä, missä ei pärjää, ellei tahdonvoimaa ole. Mutta kun se on mielenkiintoista, se ei haittaa, vaikka sitä ei ole, sillä meditaatio kehittää tahdonvoimaa. Mm-hmm. Eli tahdonvoimaa siinä, että kokee niitä sisäisiä ominaisuuksia. Eli me täällä meditaatiokoululla ajatellaan ja koetaan niin, että joka ikinen meistä on sisimmältäänsä hyvä. Ja meiltä kaikilta löytyy rauha, rakkaus, onnellisuus, kaikki ihanat, kauniit luonteen piirteet meidän sisimmästä. Mutta itse asiassa siinä, että pysyy siinä rauhan tilassa silloinkin, kun ympärillä myrskyää, niin siinä vaaditaan tahdon lujuutta. Ja tulee mieleen itse asiassa tältä päivältä esimerkki. Tapahtui semmoinen pieni kommellus, että eräs meidän ystävä, hän sai väärän avaimen, kun hän yritti tulla hakemaan täältä meditaatiokoululta tavaroitaan. Ja hänellä oli kiire kotiin. Ja se oli ihana huomata se, että hän ei horjunut siitä, hänen kaikki kännykkä ja kaikki oli täällä sisällä. Hän ei pystynyt edes soittamaan meille, että hei, missä se avain nyt oikein on. Hän oli hyvin nokkela ja löysi henkilön, joka lainasi puhelinta ja pystyi soittamaan. Niin me oltiin kaukana, me ei pystytty tulemaan tänne samanaikaisesti. Ja hän säilytti mielen rauhansa ja malttiinsa kaiken tänne keskellä, vaikka hoppu oli päällä, niin tuli mieleen, että tämä oli hyvä esimerkki esimerkiksi nimenomaan siitä tahdonvoimasta. Tahdonvoimasta pysyä rauhallisena, tapahtuu mitä tapahtuu. Joo, ja varmasti on tärkeää myös ymmärtää, miksi se rauhantila on hyvä säilyttää. Puhutaan siitä motivaatiosta, niin mehän tiedetään, että mieli on silloin selkeämpi. Jos pitää ratkaista ongelmia, niin silloinhan se rauhantila auttaa ihan selkeästikin. Joo, aivan totta, tällä lailla tapahtui tänään, mutta oli kiva seurata, että tämä henkilö oli kuin viilipytty ja aika huumorintajuinenkin vielä kaiken tämän keskellä. Joo, ja sehän se tunnusmerkki siitä on, että jos semmoinen keveys ja huumorintajuisuus säilyy, niin silloin sitä on kykyä niin kuin pysyä siinä sisäisessä tilassa. Aivan. Mutta tämä tahdonvoima, niin kuinka sitä oikeasti voidaan kehittää? Joo, mulle tuli oikeastaan mieleen, mainittiinkin tuossa sen meditaation, mutta oikein sellainen erityinen harjoitus, mikä on todella hyvästä, mitä kutsutaan traffic controlleiksi. Ja traffic control tarkoittaa sitä, että on vähän niin kuin, kun lähdetään ylittämään tietä, niin ylitetään silloin, kun on vihreät, ja sitten kun tulee punainen, pysähdytään siihen paikkaan, kun nakutettu. Niin samalla tavalla tämä traffic control kerran tunnissa 1 minuutti, niin
kun tulee semmoinen bling äänimerkki, niin välittömästi lopettaa mitä tahansa onkaan tekemässä, kääntää huomionsa sisäänpäin, tsekkaa missä ajatukset on, onko ne miettimässä niitä ulkoisia kaikkia asioita, että voi kamala kun toikin ja toi sano sitä ja tätä ja tota, vai onko ne ajatukset sieltä sisältäpäin tulevia, sieltä rauhantilasta käsin, niin tämä asia niin kuin tarkistetaan siinä, kun pysähdytään. Ja tämä on niin kuin loistava tapa opettaa itsellensä sitä tahdon voimaa, että se mieli ei saa ajatella sitä, mitä se nyt tahtoo ajatella, vaan minä olen mielen kapteeni ja minä valitsen ja päätän, mitä mieli ajattelee, milloin ajattelee ja kuinka pitkään ajattelee. Niin tämä on sellainen harjoitus, mikä todella hyvin kehittää sitä tahdonvoimaa. Mm. Ja siinä täytyy kyllä kehittää myös sitä oman mielensä tarkkailua. Sekään ei ole niin yksinkertaista, että mitä se mieli oikeasti ajattelee. Niin. Tässä pitää kaiken näköistä kehittää. Joo, että ylipäänsä niin kun jos mietitään niin kun meditaatiota ja nimenomaan tätä Raja Yoga -meditaatiota, koska on monen erityyppisiä meditaatioita olemassa ja niissä on eri päämäärät ja eri harjoitus ja niin poispäin, niin se mikä tässä Raja Yoga -meditaatiossa on se pointti, niin on se, että me astutaan sisäänpäin ja tullaan tietoiseksi omasta henkisestä itsestämme. Ja nimenomaan siitä, mistä löytyy nämä kaikki kauniit, ylevät ominaisuudet. Ja se mikä parasta, niin sieltähän ei löydy mitään heikkouksia, eikä mitään negatiivisia luonteen piirteitä. Että se meidän jokaisen ydin, minä, se aito olemus, on täysin puhdas, kaunis ja hyvä. Niin tämä meditaatioharjoitus nimenomaan harjoittaa sitä, että astutaan sisäänpäin, tullaan tietoiseksi siitä, keitä ollaan, ja tahdon voima auttaa meitä niin kuin pysyä siinä, ettei heti livetä ja päästetä sitä mieltä taas vapaaksi. Ja no, tulihan tässä nyt jo riittävästi, kun aamulla minuutilla on pysähty. Ja sitten annetaan sen mielen olla vähän niin kuin hevonen, päästetään kevät pellolle, niin siinähän käy niin, että sinne se kirmaa, eikä siihen saa mitään kontrollia. Tulee myös mieleen, että mitä eroa on keskittymiskyvyllä ja tahdonvoimalla. Hmm. Koska se, mitä kuvaat, on myös keskittymiskykyä. Mutta mikä on se lisämausta, mikä tulee siitä tahdonvoimasta? Joo, ihan totta. Keskittymiskykyä ja tahdon voimaa, ne on hyvin samankaltaiset. Jotenkin kyllä niputan ne myös tosi paljon yhteen. Et sanoisin näin, että ehkä siinäkin tarvitaan sitä tahdon voimaa, että pysyy keskittyneenä. Mm-hmm. Onko tahdon voimassa sitten enemmän sitä päättäväisyyttä myös? Et keskittyminenhän on, että mieli ei harhaile tahdon voimaa siihen, mutta sitten toisaalta se tahdonvoima niin on nimenomaan, että nyt pysyn tässä ja pistän. Siinä on enemmän voimaa. Joo. Ja päättämistä. Joo, kyllä. Näin voisin ehkä sanoa. Mm. Ja voisitko vielä vähän kertoa, mitä tahdonvoima on tuonut sinulle? Joo, no oikeastaan voisin sanoa, että ennen meditaatiojuttuja niin koen, että urheilu esimerkiksi kasvatti tahdonvoimaa, koska silloin kun en ymmärtänyt näistä pääkopan sisäisistä asioista mitään, mutta kuitenkin niin urheilussa tarvittiin sellaista asennetta, että ei luovuteta, vaan on joku tietty päämäärä ja sinne päämäärään mennään ja tietynlainen sellainen kurinalaisuus. Ja itse on aina hirveästi kiehtonut tämän tyyppinen niin kuin asenne. Ja siinä aikana siinä oli hirveästi semmoista, niin kuin myös semmoista pakkoa ja semmoista niin kuin puskemista. Ja tämä meditaatio nyt sitten taas puolestaan, niin tämä on niin kuin tuonut
tuonut sitä sellaista keveyttä ja iloa ja semmoista, että tekee niin kuin rakkaudesta ja sieltä sisimmästä käsin niitä juttuja, mutta silti niin kuin siitä tahdon voimasta kiinni pitäen. Ja sitten meditaatio on tuonut siihen nimenomaan sellaisen aspektin, että silloin aikaisemmin sitä tahdonvoimaa käytti kaikkiin näihin ulkoisiin juttuihin. Mutta nyt meditaation myötä olen huomannut sen, että se kaikkein tärkein asia on käyttää sitä tahdonvoimaa siihen, että pysyy siinä tietoisuudessa, kuka minä olen. Ihan koko ajan ja kaiken aikaa. Ja se on nykyään itselle se, itse asiassa se koko elämän päämäärä. Ja se ei tarkoita sitä, ettei tällä fyysisellä tasolla tapahtuisi mitään. Todellakin täälläkin myös on päämääriä ja suunnitelmia ja tavoitteita, mutta ne on toissijaisia. Se ensisijainen juttu on se, että todellakin kuka minä olen ja pysyä siinä tietoisuuden tilassa, tapahtuu mitä tapahtuu. Mm-hmm. Kivasti kuulin tästä, että se on, tehdään samoja asioita, mutta toinen on se, että tehdään pimeydessä silloin, kun tietoisuus ei ole hereillä ja se mitä tehdään, niin kaikki on pimeydessä. Ja toisaalta sitten olla siinä sielutietoisessa tilassa, niin on ikään kuin valot päällä, tekee saman asian, tekee sen eri tietoisuuden tilasta. Ja tästä tahdon voimasta vielä, niin sulla on varmaan vielä paljon sanottavaa, mutta tähän väliin, jos voisin kysyä, mikä olisi tahdonvoiman vastakohta? Mikä torpedoi tahdonvoiman? Tulee mieleen ensimmäisenä laiskuus. Ja se, että sen sijaan, että pitää niin kuin mielessänsä sen päämäärän, niin se päämäärä niin kuin unohtuu. Ja sitten kun se päämäärä unohtuu, sitten tulee kaiken näköisiä houkutuksia, vähän samalla tavalla kuin jos miettisi, että sitä olisi tarkoitus mennä vaikka Helsingistä Tampereelle, ja se on se päämäärä. Mutta sitten unohtaakin sen, että on matkalla Tampereelle ja ajelee tuota moottoritietä, ja siellä on kaikkia houkuttelevia mainoskylttejä ja kaikki sanoo, käänny tänne, täältä saat sitä ja täältä saat tota. Niin, pullakahveet edullisesti. Kyllä. Niin silloin se, kun se päämäärä on unohtunut, sen jälkeen on hirveän niin kuin altis kaikille niin kuin houkutuksille. Ja sitten siihen, kun laitetaan vielä niin kuin päälle se laiskuus, että ei nyt millään jaksaisi sinne Tampereelle, on niin pitkä matka, että hei ihan oikeasti, no kyllä nyt täytyy pysähtyä tässä kohtaa. Ja sitten kun siellä pysähtyy, niin sitten helposti löytää jonkun toisen mielenkiintoisen. Ai jaa, tuolla onkin tommonen kyltti, mitäs jos mä jatkan vähän vielä pidemmälle. Ja hetken kuluttua sitä huomaakin, että ai niin, munhan piti olla 4 Tampereella, mutta nythän kello on jo 3:30, en mä ehdi enää millään. Niin oikeastaan se semmoinen heikkotahtoisuus, niin näkisin, että siihen liittyy nimenomaan se, että se päämäärä unohtuu, motiivi unohtuu, miksi mä oon menossa sinne, mihinkä mä oon menossa. Koska silloin, kun se motiivikin on kunnossa, niin siitähän tulee se iloisuus ja keveys ja se, että sinne menee sinne Tampereelle rakkaudestaan. Se ei ole mitään pakkopullaa, vaan oikeasti ymmärtää, että ihana. Ja silloin samalla myös nauttii siitä matkan teosta, koska tämä on tosi tärkeää. Että se ei ole sitten, että sit kun mä oon Tampereella, sit mä oon onnellinen, sit mä oon saavuttanut päämäärän, vaan näissä henkisissä jutuissa se on aika mielenkiintoista, että kuinka se on, se päämäärä ja metodi on itse asiassa sama asia. Että jos mun päämäärä on olla rauhallinen, niin metodi päästä siihen päämäärään on olla rauhallinen nyt. Ihanasti sanottu. Ja oikeasti aika tekee tämän pelin hyvin helpoksi ja mielenkiintoiseksi. Mä oon kyllä nyt vähän jumissa tässä motiivissa kanssa, että tulee mieleen myös, että se mikä saattaa
Kiitoksia, Ella. Vielä, jos jatketaan tästä motiivista, niin ihmisillä voi olla erilaisia motiiveja. Joku haluaa olla nopeammin Tampereelle tai kulkea nopeammin tai olla ensimmäinen tai parhaimmalla autolla tai jotakin. Niin mitkä olisi semmoisia hyviä motiiveja, mitä olet huomannut matkan varrella henkiselle meditoijalle? Ihana esimerkki tästä fyysisestä päämäärätietoisuudesta, eli silloin kun se päämäärä on jossakin täällä fyysisellä tasolla. Mutta se onkin jännä, että sitten kun me siirrytään tuonne henkiseen päämäärään, niin se on semmoinen win-win-tilanne aina. Eli se, että mä oon rauhallinen, niin se ei ole ikinä keneltäkään muulta pois, vaan itse asiassa se auttaa kaikkia muita. Et jotenkin sellainen tulee mieleen motiivi niin kuin auttaa itseensä, mutta auttaa samalla myös kaikkia muita. Niin silloin kun sen tekee niin kuin semmoisella auttamisen motiivilla, että hei, mä haluan olla rauhallinen, koska mä haluan säteillä rauhaa mun ihmissuhteissa. Mä haluan lisätä rauhaa tänne maailmaan. Niin sen jälkeen siihen tuleekin semmoinen niin kuin vähän isompi kokonaiskuva siihen koko touhuun. Ja ihan vähän isompi moottori myös. Tuntuu, että muiden auttaminen on se, joka saa ihmisiin vauhtia ja vähän ekstra energiaa. Sanotaan, että henkilö, joka on masentunut, hänen pitäisi tehdä hyväntekeväisyystyötä, koska se saa ihmisen taas huomaamaan, kun se antaa muille, niin siinä jotain sisässä, meillä sisäisestikin herää. Onko muita motiiveja? Muiden auttaminen, tämä oli ihan huippu. Heti heräs jotakin sisällä. Mitähän tähän vielä sanoisi, muita motiiveita? Mä sanoin itsen auttaminen, muiden auttaminen, maailman auttaminen. Ei mulla nyt tule kuule muita motiiveja mieleen tällä hetkellä. Ei mullakaan, mutta tulee myös sellainen, monesti tällä meditaatiopolulla sanotaan, että ei pitäisi tulla sellaiseen pysähdyksen tilaan, että edistyminen ei mene eteenpäin, vaan mennäänkin taaksepäin, että pitää tarkastaa, ettei junnata samalla paikalla, niin kukaan meistä ei halua olla mikään seisonut vesi, joka rupeaa tuoksahtamaan ja haisemaan, vaan me halutaan olla virtaava, raikas, ihana vesi, niin tämä on myös yksi motiivi ymmärtää vaan nämä elämän faktat. Ja meillä on varmasti meditaatio. Tässä kuullaan Ellalta ihana meditaatio tahdonvoimaan liittyen, mutta haluatko sanoa vielä jotakin ennen meditaatiota? Joo, no oikeastaan vielä juuri siitä, että mainitsin sen traffic control-harjoittelun ja meditaation keinoina lisätä sitä tahdonvoimaa. Ja sitten ihan tämmöinen konkreettinen harjoitus, tämä perinteinen, että laske 10 ennen kuin suutut. Eli se, että me pystytään ruveta niin kuin lykkäämään sitä meidän jotakin negatiivista reaktiota, niin jo pelkästään se kasvattaa sitä tahdonvoimaa. Koska se, että meillä on tapana stressaantua, meillä on tapana murehtia, meillä on tapana ahdistua, meillä on tapana ärtyä, niin se, että me tarvitaan tässä sitä sellaista pitkäjänteistä asennetta, koska ei ne tavat muutu heti. Me ollaan luotu ne tavat ajattelemalla. Me ollaan ruvettu uskoon siihen, että tietyissä tilanteissa on vaan pakko stressaantua, on pakko murehtia, se on rakkautta ja niin edespäin. Niin se, että toki se vie aikaa, että me lähdetään purkaan näitä meidän uskomuksia, ja lähdetään ensinnäkin sitä ennen kyseenalaistaa ne meidän uskomukset. Mutta nimenomaan se, että jos nyt otetaan vaikka se ärtyminen tässä esimerkiksi, ja mä harjoittelen, meditoin päivittäin, olen rauha, koen sisäistä rauhaa, näen kaikki rauhallisina olentoina,
muistan, että olen rauhan maailmasta. Ja nyt sitten työpaikalla pomo on tosi ärsyttävä. Ja se haukkuu mut vaikka pataluhaksi, vaikka mä en ole tehnyt yhtään mitään. Ja mä alan tuntea, kuinka höyry nousee korvista. Niin tässä kohtaa mä pystyn harjoittamaan sitä tahdonvoimaa. Eli päätän sen, että en hermostu. En lähde mukaan tuohon. Ja lasken 10. Rauhoitun, käännän huomion sisäänpäin. Niin tää on jo se, että jos tätä pystyy edes vähän aikaa tekemään, niin tää jo kasvattaa sitä tahdonvoimaa. Ihan samalla tavalla kuin se vaahtokarkki esimerkki siinä alussa. Eli jos pystyy niin kun edes 15 minuuttia niin kun vastustamaan sitä kiusausta, niin tämä on ihan sama juttu. Pystyy niin kun vastustamaan sitä kiusausta ärtyä ja sanoo ikävästi. Tai juoruilla siitä muille, että tiedätkö mitä toi pomo teki tänään ja kuule aivan syyttä suotta ja aivan törkeetä ja kirjoittaa siitä vielä Facebookiinkin. Niin jos näistä nyt pystyy edes yhden oleen tekemättä, että tekee tietoisen päätöksen, että no nyt en ainakaan kirjoita Facebookiin, niin tämä jo kehittää sitä meidän tahdonvoimaa. Koska silloin mä niin kuin osoitan mun mielelle, että mä en ole mieleni uhri ja orja, vaan ihan oikeasti mä oon täällä puikoissa ja mä päätän, että miten mä reagoin ja miten mä suhtaudun ja asennoidun erilaisiin tilanteisiin. Niin tämmönen pikku treeni, kun me otetaan meidän jokapäiväiseen elämään, niin me ruvetaan huomaan, että se meidän tahdon voima rupeaa lisääntyyn ja lisääntyyn ja lisääntyyn. Ja kohta me huomataankin, että se sama tilanne tapahtuu uudestaan. Huomataankin, että on ihan helppoa pysyä rauhallisena. Ei enää edes nouse savua korvista, koska mä oon opetellut painaa sitä jarrua. Mä oon opetellut vastustaa sitä houkutusta vastata samalla mitalla, koska mulla on henkistä ymmärrystä, mä oon opiskellut henkistä tietoa, mä ymmärrän sen, että jos mä menen siinä tilanteessa itse suuttuun, niin mä vahingoitan sillä itteeni. Viha vahingoittaa aina. Mieltä, kehoa. Joten mä oon oppinut rakastamaan itteeni. Ja niin kun rupeen tästä eteenpäin käyttää sitä mun tahdon voimaa niin kun omaksi edukseni. Ja sit jännä juttu, se on myös automaattisesti silloin muiden etu. Koska se, että miten se pomo saadaan pois siitä stressaantuneesta, ärsyyntyneestä tilasta, niin itse asiassa hän tarvitsee rauhaa. Häneltä puuttuu rauhaa sillä hetkellä. Ja mitä enemmän mä pystyn pysyyn rauhallisena, niin itse asiassa se auttaa myös sitä pomoa palaan takaisin järkiinsä, tulee omaksi itsekseen. Ehkä silloin oli huono päivä ja se vähän ylireagoi. Niin kaikki negatiivinen, niin se voitetaan aina myönteisyydellä. Negatiivisuuteen, kun vastataan negatiivisuudella, negatiivisuus lisääntyy. Me tarvitaan tahdonvoimaa siinä, että me tietoisesti vastataan negatiivisuuteen myönteisyydellä. Kiitoksia Ella. Hyvin toit tämän esimerkin, ihan miten tahdonvoima toimii käytännössä, missä sitä voidaan käyttää. Ja toki myös pitää harjoittaa sitä, että on tietoinen myös niistä negatiivisista omista luonteenpiirteistä, esimerkiksi hermostuminen vaikeassa tilanteessa. Ja siihen varmasti tarvitaan myös sitä, ettei syytä muita, koska muuten sä et edes näe sitä, että sä voit tehdä sille asialle jotakin. Totta. Mutta aivan ihanaa, nyt jokainen varmasti on motivoitunut kasvattamaan sisäistä tahdonvoimaa ja meditaatio kasvattaa sitä, niin olisi kiva, jos me kuultaisiin vielä meditaatiohetki tästä aiheesta. Joo, hypätään meditaation ihmeelliseen maailmaan. Sekä fyysisesti että henkisesti.
Istutaan jämäkässä, ryhdikkäässä asennossa. Mutta ei kuitenkaan liian jämäkässä. Säilytetään sellainen joustavuus ja rentous. Ja istutaan sisäisesti myös hyvässä asennossa. Otetaan sellainen asenne, että meditaatio on helppoa ja hauskaa ja tietenkin hyödyllistä. Ja miksi tämä on helppoa? Vaikka se tuntuu vaikealta, siitä tulee helppoa, kun ajattelee sen olevan helppoa. Me emme ole tulemassa miksikään muuksi, vaan olemme palaamassa omaksi itseksemme tässä meditaatiossa. Päästämme irti noista kaikista ulkoisista, väliaikaisista asioista. Ja matkustamme sisäiseen maailmaan tulemalla tietoiseksi siitä. Ulkoiseen maailmaan kuuluu keho, toiset kehot, aurinko, kuu ja tähdet. Kaikki mitä fyysisestä maailmasta löytyy. Ja kaikki tuolla ulkoisessa maailmassa on väliaikaista, muuttuvaista. Se tiedetään jo ennalta, että kaikki päättyy tuolla ulkoisessa maailmassa. Mikään ei ole ikuista. Ulkoinen maailma on myös täysin ennalta arvaamaton. Mitä tahansa voi tapahtua, millä tahansa hetkellä. Mutta se on ok. Hyväksymme ulkoisen maailman sellaisena kuin se on. Sitä ei tarvitse yrittää kontrolloida. Eikä muuttaa, ei parannella. Vaan hyväksytään se juuri sellaisena kuin se on. Ulkoinen maailma on toissijainen maailma. Sisäinen maailma on ensisijainen maailma. Tuo kaikkein tärkein maailma. Täynnä ajatuksia, tunteita, asenteita. Mielipiteitä, uskomuksia. Nuo kaikki ovat näkymättömiä,
mutta ne määrittävät sen, miltä elämä maistuu. Ei tuo ulkoinen maailma, vaan se, missä kunnossa sisäinen maailma on. Sisäisestä maailmasta löytyy tuo ydin. Tuolta ytimestä löytyy kaikki se, mikä on aitoa, todellista, hyvää ja puhdasta. Ja tämä ydin löytyy meiltä kaikilta. Meditaatiossa on kysymys siitä, palaamme tähän ydinpisteeseen. Sukellamme läpi noiden kaikkien roskien, negatiivisten luonteenpiirteiden, ikävien muistojen. Sukellamme kaikkien niiden läpi. Sillä päämääränämme on aito minä. Ja tuo aito minä on täynnä rauhaa, rakkautta, onnellisuutta. Täältä ei löydy mitään negatiivista. Ei yhtäkään roskaa. Ja tässä sukelluksessa tarvitaan tahdonvoimaa. En jää kiinni noihin roskiin, joita tapaan matkan varrella, vaan jatkan sinnikkäästi eteenpäin. Minä olen rauha. Minä olen onnellisuus. Minä olen rakkaus. Tartun näihin todellisiin ajatuksiin kiinni ja matkaan niiden avulla tuohon ydinminään. Silloin uppoudun automaattisesti tähän ihanaan rauhaan. Tähän sisäiseen autuuden tilaan. Kaikki on 100-prosenttisen hyvin, täydellistä. On iloinen ja kevyt olo, täysin huolista vapaa. Sillä sitä tietää, kuka on. Ja pitää sitkeästi kiinni tästä totuudesta. Jokaisen sisin on täynnä myös rakkautta, empatiaa, lämpöä. Tämä on meille kaikille täysin luonnollinen, normaali olotila.
Ja me olemme tätä jo, ihan jokainen meistä. Meidän täytyy vain pysähtyä sen äärelle. Ja antaa itsellemme lupa kokea tämä kaikki sisäinen kauneus ja valo. Sillä me sukelsimme pimeyden läpi kohti valoa. Ja nyt olemme täysin valossa. Ja hetken kuluttua, kun on aika taas olla tekemisissä tuon ulkoisen maailman kanssa, tulla sanojen ja tekojen kentälle. Nyt pidämmekin kiinni tästä ytimestä. Pysymme tässä valon pisteen tilassa. Ja joka ikinen sekunti, minuutti, mitä vietämme tässä tilassa, kasvattaa meidän tahdonvoimaamme. Tulee joitakin ulkoisia houkutuksia, mitkä yrittävät kääntää katseen pois siitä henkisestä päämäärästä. Jatkan tahdon voimalla eteenpäin. Tai jos joku roska nousee mieleeni, niin siinä tarvitaan tahdon voimaa. Antaa sen roskan mennä ohi. Ei tartu siihen kiinni. Sillä se, mihin me keskitymme, vahvistuu ja kasvaa. Ja toimimme tästä valon pisteen tilasta käsin. Kun kohtaamme muita, kun hoidamme velvollisuuksiamme, käymme töissä tai koulussa, harrastuksissa, pidämme huolta kehosta. Teemme sen tästä sisäisestä tietoisuuden tilasta käsin. Silloin toimimme rauhan, rakkauden ja onnellisuuden tilasta käsin. Ja joka ikinen kerta, kun valitsemme tämän vihan, stressin tai ahdistuksen sijaan, tahdon voimamme kasvaa ja vahvistuu. Kiitos. Kiitoksia. Olipa ihana meditaatio, vähän niin kuin vaipui johonkin nirvanaan, mutta tullaan takaisin tähän hetkeen ja saatiin hyviä työkaluja tahdonvoiman kasvattamiseen. Myös motiivia, mikä on äärimmäisen tärkeää ja selkeyttä meidän meditaatiohetkiin. Haluaisitko Ella vielä sanoa jotakin ennen kuin lopetetaan? Ei muuta kuin jatketaan eteenpäin ilolla, keveydellä ja koko ajan tahdonvoimaa kasvattaen. Kiitoksia. Lopetellaan tähän ja tervetuloa ensi sunnuntaina mukaan. Moikka! Moi moi!